Joo, elikkä tännehän siihen tuli nyt uusi Lego. Lego siihen reihin paikalle ja se on periaatteessa semmoinen väliaikainen, että nyt jos haluaa sitten myöhemmin laittaa siihen semmoisen, tämähän on niinku tavallaan semmoista koveten muovista jostain seoksesta tehty tuo hammas, mikä siihen nyt tuli, ja sille tuli maksamaan 500 €. Ja sitten jos siihen haluaa semmoisen paremman myöhemmin laittoa, niin se on semmoinen tonnin paakku. Jos ei, se on ihan miten paljon haluaa rahaa laittaa. Mutta eiköhän tuollakin alakkuun pärjää, ja mutta se on kallista lyhtiä, ei voi muuta sanoa. Vittu 500, minä meinasin sanoa siitä, katoin, niin meinasin sanoa, että ei tästä pysty 100 enempää kyllä maksamaan. Paljonkohan on kate? Myyntimiehenähän tuli heti mieleen, että paljonkohan tuollakin on katettu tuolla hampaalla. Mutta ei siinä mitään. Semmoinen ruuattiin sinne, että nehän itse asiassa nehän rakenti sen niinku, sitä ei ollut valmista, että ne rakenti tuollainen suuhun sen hampaan. Siellä on vaikka minkälaista lamppua ja systeemiä, että se on vissiin nimeltään semmoinen kuin kevyt silta. Siltä tuo, että sitten jos oikeastaan mistä se tehdään, sitten se toinen versio, joka ruuattaa. Siinähän menee vitun pitkään, kun ne semmoisen laittaa, että saattaa mennä vuotakin, että minä halusin nyt jonkun tuohon kevyt sillan, nyt otin tuohon reikkeen, niin katsotaan, että pärjääkö sille. Ja sitten jos ei tämä toimi, niin sitten pitää ruveta ottamaan semmoinen, joka pultottaa sinne kiinni jollain ruuvilla, satana. Mutta ei tässä, tämä sitten piti kyssissä käydä tosiaan, ja vaimolla oli vähän semmoisia oireita, niin kuin olisi synnytyshommia jo ruvennut tulemaan, mutta vielä siirtyy ainakin semmoinen 2 viikkoa, mutta sitten 2-3 viikon päästä, niin siltä rupeaa putkahtamaan sitten niin toinen poika ulos maailman ja näin nikkästi, että eiköhän tässä ihan hyvää vaahtiin päästä, kun vuoden välle, niin minä tiedän uuden jälkeläisen, niin sopit, ei niinku vuoden välillä tupsautta, niin sillähän sitä pitäisi syöttää. Mutta onhan mulla aika tuon kiinni ottamista, kun pomolla on. Minun pomolla 9 lasta, niin minä sanon sille, että minä otan sen vielä kiinni. Ja alaku on, hyvä on alaku. Katsotaan, että mihinkä sitä päästään, mihinkä lukee. Mutta otetaan nyt kaikessa rahassa, että tuo toinen tullaan lapsi maailmaa ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummassa huomenna töihin, ja ensi viikolla katsellaan sitten tiistaina luultavasti aloitan pilkkikaaven käynnistä ja katsoa tätä mitä niin suohan aikaa. Mutta tämmöistä pikkupäivitystä, ei mulla muuta. Ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin, ja tämä video on muuten kuvattu 2.7K:lla. Joitakin videoita 2.7K:lla männy, mutta sitten kun renderöipi, editoipi 2.7K, niin sehän tiputtaa se heti sitä laatua, mutta no nyt on ihan vitun sama, onko se 2.7K vai 1080, että tässähän on 4 vuotta tehty vaikka millä systeemillä näitä hommia, ja kohti 5, kesällä tulee 5 vuotta, ollaan tässä porskutettu eteenpäin, ja olette nähneet kaiken näköistä ja tulette vielä näkemään kaiken näköistä, ja jälkikasvu tässä kasvaa rinnalla ja näin. Tämmöistä se elämä on, ja jatketaan hyvin mielin eteenpäin, ja eipä tässä muuta. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja loppuvielessä tähän multa on kysytty joskus, että teenkö minä provosoivia videoita tahallaan. Totta kai minä teen. Kyllä minä provosoin. Minä itse asiassa minä olen tehnyt muutaman provosoiva video. Jos minä provosoin, mutta en minä kerro mitään videoita ne on. Ainahan pitää vähän pientä provoa heittää ja katsoa, että tartutaanko niihin kiinni. Minähän saatan päästä suusta ihan mitään vaan, ja minä katson ihan vittuilisesti, että tartutaanko niihin. Mutta ei siitä sen enempää. Hei hei!